Timo ja ensimmäistä kertaa ilmastouutisten historiassa meillä on itse asiassa ihan oikea tuore uutinen. Nimittäin ilmastouutiset juuri saamamme tiedon mukaan päättyy ja se päättyy tähän jaksoon. Tämä on ilmastouutisten 25. ja toistaiseksi viimeinen jakso. Mä oon pyörinyt nyt tämän aiheen parissa melkein 3 vuotta ja nyt musta tuntuu, että on aika tehdä jotain muuta. Ja mennä niin sanotusti eteenpäin. Jos mä ihan nopeasti ränttäisin niitä syitä, että miksi mä lopetan, niin ensinnäkin tää on ihan liian hapokas aihe, jotta tähän voisi keskittyä yli 3 vuotta putkeen. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Jokainen näistä eri niin kuin aihealueista on aina niin monimutkainen kokonaisuus. Ja vaikka mä oon tekemässä aina lyhyitä videoita, niin mun pitää hahmottaa tosi tarkasti semmonen niin kuin aika iso kokonaiskuva, jotta mä voin kiteyttää siitä mitään teille. Ja tää kaikki pitää tehdä niin, että ne ihmiset, jotka näistä oikeesti jotain tietää, niin ei suut. Jumalauta, saatana. Niin se on vaikee. Toisekseen, näiden videoiden tekeminen tuntuu välillä ihmisten kiusaamiselta ja häiritsemiseltä. Tätä kiusaamisen fiilistä niin kuin ei ainakaan auta se, että me ollaan keskellä tämmöstä vitun pandemiaa. Mä luulen, että ihmisten päähän ei vaan mahdu kovin montaa niin kuin globaalia vitsausta samaan aikaan. Mä oon ennen tehnyt semmosia videoita, missä lähinnä niin kuin mä kuvaan jotain suomalaista, joka painii suossa tai suihkulähteessä. Ja lähes kaikki ihmiset reagoi niihin sillä, että hehe, että suomalaiset, hauska video. Ja mä haluan tehdä niin kuin taas semmosia videoita, että ahdistumisen sijaan katsoja voi niin kuin nauttia niistä. Kolmannekseen mä oon ihan helvetin kyllästynyt niin kuin tähän tilanteeseen, missä me sössytään jotain asiaa kameralle. Me laitetaan nyt tää kamera pois. Mut pistetään vähän pateettista musiikkia soimaan ja katsotaan vielä hetki taaksepäin. Haluan käydä läpi ainakin, että missä on epäonnistunut, missä on onnistunut ja mikä on ollut hauskaa. Epäonnistumiseni. No ensinnäkin ei koskaan päästy sinne TV-uutisten ja urheiluutisten väliin. Tän lisäksi tässä on ollut toinenkin isompi epäonnistuminen. Tää sarja alkoi sillä mun vuoden päästöpaastolla, ja mä ajattelin, että tää on hyvä samaistuttava ja henkilökohtainen sisääntulo tämmöiseen valtavaan aiheeseen. Mietin, että sit sen jälkeen mä siirryn enemmän sellaiselle vähän diipimmälle rakenteiden tasolle, että miten tähän kriisiin voisi poliittisesti reagoida. Mä en kuitenkaan koskaan oikein päässyt sille systeemiselle tasolle. Mulla on edelleen täyttä hepreaa joku EU-ilmastopolitiikka ja monet ihan suomalaisetkin poliittiset prosessit. Mä en osannut käsitellä kiinnostavasti sellaisia isoja ja rakenteellisia, poliittisia, energiajärjestelmätason asioita. Ja tää on ehkä luonut teille liikaa sellaista kuvaa, että tää ilmastokriisi olisi yksilöiden kulutuspäätösten harteilla. Ja tää näkyy ehkä siinä, että te katsojat ehdotatte tosi paljon sellaisia aiheita, että mitkä on vaikka puhelimen käytön tai muovikuusen päästöt. On hyvä olla kiinnostunut siitä, mistä meidän arkin elämäntapa rakentuu. Ja siksi mä oon yrittänyt sitä tässä sarjassa konkretisoida. Päästöt on niin abstrakti ja näkymätön asia. Se perusymmärrys siitä, että meidän pelit ja rensselit ei ilmesty tyhjästä, se on koko ilmastokeskustelun ydin. Ja yksilöiden tekemisillä on sillä merkitystä. Mutta voisin sanoa, että enemmän on kuitenkin merkitystä sillä, minkälainen energiajärjestelmä me kehitetään ja minkälaista ilmastopolitiikkaa tehdään. Että jos tää sarja joskus palaa, niin se tulisi olla ehkä isommassa roolissa. Tavallaan ilmastouutiset on ollut nyt vähän niinku ilmastokeskustelu 7, että kerrotaan aiheesta, josta ihmiset haluaa kuulla, eikä niinkään aiheesta, josta olisi hyvä tietää. Lisäksi mä haluaisin sanoa jotain niille, jotka ehdotti aiheeksi, että mitkä on vaikka slimen tai karkkien päästöt. Niin niillä ei ole mitään merkitystä. Syökää karkkeja ja tehkää slimeä ihan rauhassa. Muistakaa, että edes Greta Thunberg ei kauheasti vahta omia päästöjään. I used to use many calculates, but they all said different things, very different things. So I don't really trust them. Ja voidaanko hetkeksi muistella sarjan kohokohtaa, sitä kun saa laskea liukumäkeä Greta Thunbergin kanssa. Nykyään Greta varmaan tarvii bodyguardeja tällaisissa tilanteissa, mutta me oltiin kahdestaan tuossa puistossa ja oltiin just lopetettu haastattelu. Oli ehkä kiusallisin pyyntö, mitä on keltään kysynyt koskaan, että hei Greta, what if I put this white hazmat suit on and then we go to slide the slide together? Mikä on ollut hauskaa?
Aika alussa oli selvää, että nämä ilmastoasiat maistuu seuran puulta, että ainoa tapa tehdä vähänkään kiinnostavia videoita on raapia aiheesta koko joka ikinen mahdollinen kainalopierru tason vitsi, joka vaan irtoaa. Tässä sarjassa on vitsaatu kasvissyöjille, martoille, partiolaisille, toimistotyöntekijöille, regeneratiivisille maanviljelijöille, kansanradiohahmoille, ydinvoiman vastustajille, autokapalehdistöpäällikölle, biopolttoaineiden tankkaille, vapaaehtoisesti lapsettomille, tutkijoille, Nature is Healing-meemia jakaneille, autoritäärisille koronarajoituksille ja kaiken tason ilmastosankareille. Vastasyntyneet lapsi on verrattu ulosteeseen ja vitsaatu lasten myrkyttämisellä. Eläkeläisistä on maalattu semmoinen kuva, että ne siellä munasillaan kyyryssä tärisee, kun ne katsoo joka päivä aamutehvet. Katsoja on kutsuttu karanteenissa pornoa tehokäyttäviksi runkkareiksi ja jokainen poliitikko esiintyy sarjassa pikkuora vähän. Ja sarjan toimittajasta on annettu semmoinen kuva, että hän ryyppää sen, minkä ilmasto Jeesustelultaan vaan ehtii. Jossain vaiheessa musta alkoi tuntua, että onko tämä ilmasto-ohjelma ollenkaan, vai onko se koko ilmastokriisi vaan sellainen outo sivujuoni tässä. Mulle näin lihan loiskahdukset ja asioiden räjäytykset, erityisesti ne ihmeelliset helmet, joita löytää Yle arkistosta, niin on ollut itse asiassa kaikkein rakkainta tässä sarjassa. Onko 10 miljoonien ihmisten käyttämä internet siis pervojen paratiisi? ei oo. Mikä on sitten onnistunut? Mä oon suoraan sanottuna ihan sokeutunut sille, että mikä merkitys tämän sarjan tekemisellä edes on. Ja sama varmaan pätee joka toiseen ihmiseen, että se mitä joka päivä pitää raahoitua tekee, alkaa menettää äkkiä merkityksensä. Itse asiassa mä alan ainakin näkee enemmän niitä epäonnistumisia aina melkein kaikessa, mitä tekee. Yksi asia, mistä mä saan tämmöistä onnistumisen kokemusta, on teidän kommentit. Kiitos niistä. Mutta sellainen onnistuminen, mistä saa itse kiinni, on se, että tämän 3 vuoden aikana on onnistunut jotenkin paketoimaan sitä omaa ilmastoon liittyvää ahdistusta vähän sellaiseen selkeämpään kasaan. Ehkä se on sitä, että kun tietää jostain aiheesta enemmän, niin se ei enää vaikuta sellaiselta epämääräiseltä lonkero-porno-hirviöltä. Tai sitten se on sitä, että on alkanut elää enemmän ehkä sellaista omien arvojen mukaista elämää. Tai sitten on vaan oppinut tapoja työntää sitä aihepiiriä kauemmas. Tämä mun työ ja vapaa-elämää kauheasti esimerkiksi lue ilmastoon liittyviä uutisia tai muuta sellaista. Mutta ehkä yksi asia, mikä on vaikuttanut mun oman pään sisään, on se, että tässä 3 vuoden sisään on kuitenkin tapahtunut aika paljon asioita tuolla oikeassa maailmassa. IPCC-erikoisraportti tuli ja toi tämän aiheen jälleen enemmän valtavirtaa. Oli koululakkoja, Greta Thunbergia, Extinction Rebellionia ja sun muita touhuttajia. Suomessa melkein kaikki puolueet on sitoutunut nostaa EU-päästövähennystavoitteen 55%. Se on tosin ympäristöjärjestöjen mukaan 10% vähemmän kuin Britteissä 1,5 asteen polvi, mutta jotain kuitenkin. Ja maailman vaikutusvaltaisin valtio on palaamassa Pariisin sopimukseen. Nämä asiat ei tietenkään tarkoita vielä mitään ja erityisesti nyt pitäisi seurata sitä, että miten näitä lupauksia toteutetaan. Mutta ilmapiiri on huomattavasti erilainen kuin 3 vuotta sitten. Pitäisikö tämä sitten antaa toivoa meille, että saataisiko me tälle sarjalle semmoinen toivorikas lopetus, niin kuin kaikissa ilmastojutuissa yleensä tupataan tehdä? Niin en tiedä. En usko, että saadaan semmoista lopetusta. Mutta nyt kuitenkin aika viedä pahvisturja pommisuojan säilöön. Katsotaan, että mitä saarelle tulevaisuudessa tapahtuu. Jos sulle jää vajarit, niin tässä on Suomen kattavin ilmastoaiheisten juttujen lista. Videon kuvauksessa on ainakin 1 000 000 hyvää podcastia, tietokirjaa, romaania, sarjaa tai elokuvaa, jotka jollain tavalla liittyy ilmastokriisiin. Korvaushoitoa ilmastouutisten puutteeseen. Vaikka tää sarja päättyy, niin mä jatkan videon tekemistä tälle samalle kanavalle. Mut yritän vaan, että tää video ei enää mitenkään liity ilmastoon. Eli jos sä oot seurannut tätä kanavaa vaan näiden ilmastoasioiden takia, niin mä varoitan sua. Seuraavat videot tulee kertoa ihan jostain muusta. Hei. Ja kiitos sulle, että oot ollut mukana tähän asti. Ja toivottavasti nähdään seuraavassa videossa. Ja otetaan vielä loppuun viimeisen kerran ilmastouutisten tunnari. Todennäköisesti täysin sekoon. Mitä järkeä tuossa on?